Mitä tänään syötäisiin? Tarjoamme ohjelmat, reseptit ja ostoslistat myös osoitteissa m.pirkka.fi ja pirkka.fi. Nyt sitten annetaan tällaisia tulevan grillikesän hyviä vinkkejä. Tehdään grillipihvit ja romeskokastike. Tämä on sellainen soosi, mitä mulla aina on jääkaapissa valmiina, koska tämä toimii oikeastaan mihin tahansa ruoanlaittoon. Tehdään romesko ensin, eli laitetaan paprikan palat kuoripuoli ylöspäin uunipellille. Ja sitten puolitettu chilipalko. Tämän jälkeen mä vähän ripottelen siihen päälle oliiviöljyä. Ja kuumaan uuniin laitetaan paahtumaan niin, että kuori alkaa saamaan vähän väriä. Ja tämän jälkeen mä lisään sitten siihen joukkoon puolivälissä niin vähän leivän paloja ja manteleita. 225 on uunin lämpötila ja 5-5 minuuttia siinä menee. Ja lihahommelit tehdään sitten sillä lailla, että mulla on täällä rypsiporsaan ulkofilepihvejä. Ja täällä pohjalla, kun on tää kosteutta imevä lappu, ne otetaan se pois. Tämän jälkeen mä käytän tällaista valmis marinaadia, joka toimii sekä marinointiin että grillaukseen. Laitetaan niitä aina tänne lihojen väleihin. Sekoitetaan huolella ja sitten mä pistän ne tuommoiseen pussiin. Vähän vielä painelleen ja otetaan ilmat pois ja säilytään ne marinoinnit tuossa pussissa. Silloin on se etu, että tuonne jääkaappi ei tule mitään tuoksuja. Ja sitten toisaalta myöskin niin kuin tähän lihaan ei tartu sitten mitään ylimääräisiä aromiaineita, kun se on täysin tiivis pussi. Vaikka ollaan täällä sisätiloissa, niin tästä tulee kyllä ihan se grillikesä fiilis, että grillauskastikkeella vähän tuossa valellaan paistettua pintaa, niin tulee erittäin hyvä aromi. Nyt siirretään sivuun, annetaan rauhassa sen vetäytyä ja otetaan uunista tämän romeskon makuaineita. Ja idea on nyt se, että me laitetaan nämä kaikki ainekset tänne yleiskoneen kulhoon. Tän voi tehdä sauvasekottimella tai tällaisella blenderillä, mutta mä käytän nyt tätä. Eli me laitetaan nämä. Tomaattia, valkosipulia, oliiviöljyllä ohennetaan ja sitten hapoksi käytetään etikkaa. Nyt alkaa ollakin sitten loppuannoksen kasaaminen. Mulla on täällä tämmöisiä uusia perunoita kuori päällä, voissa pitkään haudutettu, vähän valkosipulia ja timjamia mukana. Otetaan romesko täältä. Koillis Espanjan alkuperää oleva hieno kastike. Tässä on hyvä väri nyt. Mitä enemmän te paadatte tuota paprikaa, niin se enempi siihen tulee myöskin sitä makeutta sitten mukaan. Sitten pihvi täältä vielä ja tämä herkku on valmis. Ai vitsi, mä odotan tätä grillikesää, kun saadaan aikaiseksi. Superherkku valmiiksi taas tänään. Nähdään huomenna. Moi moi! Tarjoamme reseptit ja ostoslistat milloin ja missä vain.